Moikka vaan kaikki, se on Miksu täällä ja tervetuloa mun perjantai-päivään. Me lähdetään tosiaan syömään välipalaa ja sitten me lähdetään asioille. Tosiaan alan tekemään tässä itselleni välipalaa ja sitten me lähdetään käymään asioille. Tässä nyt kun teen itselleni välipalaa, niin kertokaa vielä lisää hyviä videoideoita tai haastevideoita, niin mä koitan toteuttaa ne parhaalla mahdollisella tavallani. Ja sitten sen jälkeen me lähdetään käymään sellossa ja katsotaan sitten, mitä tehdään vielä. Nyt ollaan käyty isossa omenassa ja tosiaan suunnitelmat muuttu, piti käydä sellossa, mutta käytiinkin isossa omenassa ja nyt ollaan tosiaan lähdössä kotiin. Nyt meikäläinen on tosiaan pyöräilemässä kauppaan. Elikkä seuraavana on ruokailu, elikkä täällä on kanaa ja riisiä ruokana. Nyt tosiaan pelataan mölkkyä mun äidin toiveesta. Ja sitten eipä tässä sitten muuta. Kertokaa muuten kommenteissa, että haluaisitteko te, että mä tekisin jotain futishaasteita. Tai sellaisia, että mä kokeilisin jotakin futishaastejuttuja vaikka videolla. Mitä mieltä olisitte? Kommentoikaa alas ja jättäkää tykkäys tälle videolle. Nyt mä tosiaan sitten syön iltapalaksi leipää. Elikkä nyt on tosiaan syöty iltapala ja nyt mennään tekemään iltatoimet. Elikkä nyt on tosiaan tehty iltatoimet ja kommentoikaa alas, että pitäisikö mun tehdä jotakin futishaasteita tai sellaisia futistrikkejä tunnetulta futispelaajilta. Ja tää video oli tässä, moikka!